Tuli vaan huulettua. No niin. Se on ihan pettä. Toppa ja koirat. Äkkii vaan. Vitsi kyllä alistu, kun mä vähän kerroin sille, ettei mitä ole sisua? Ehkä sallittua tulla hampaat edelleen. Hei Gifu, tus tänne. Gifu. Gifhan sisu sisunen. Niin, mut se kirjoitetaan kato sisu Gifu siinä paketissa. Niin. Missä paketissa? Jotsä sisu paketti, niin sehän on semmosilla koukeroilla, sen vois lukea aina, et Gifu. Sisu. Kuka kutsui? Kuka täällä? Olet ihana. Täällä? Hei, Pampala. Hei, taas nykyään yöpästä. Voin purra sinua, koska en saanut purra emäntää. Niin. Äiti ei tykkää purramisesta, mä purran sit sua. Niin. Tämä purra millä. Kissakin tykkää nyppiä mua tukasta tai parrasta. Joo. Sinne. Hei, ihan oikeastaan, että kohta siellä videokamerassa. Joo. Ihan oikeesti. Lasketaan. Hyvä! Mikäs? Okei, ja huomioon. Molemmin puolin tiiä. Eikö tästä ole? Pussi. Varmaan kulmaa. Ja vähänkö tulee tuosta? Oikeesti, noin on vähän kalliit ehkä. No noin on tosiaan vähän kalliit. Se on meinannut hankkia. Ei kannata ihan enemmän. Vähän rikkinäisenä, mutta kuitenkin. Niin saadaan, mutta asuntoloa. Ei pahti, se päästään ylös. Päästään ylös! Ihan. Tästä olisi hyvä kuvakulma, kun sisu etualalla ja eri. Mitä paljon tuota, se matala tunti? Saat rikkisen kohdalla, jos sitten kauhean. Oi, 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 oi. Sitten palkkaa sille se huono. Sitten on heemuka. Pamata. Siinä pitää sitten mieluummin kauhean. Kyllä aika vaikee toi. Just. Niin kuin mä haluaisin jörrätä. Mennä tuonne. Toi on ihana toi sen tyyli. Se tanssii toi. Sellaista se halutaan herin luokse. Nyt se näki sen. Aika pikku häiriö tässä. Nyt vähän haastaa. Pikku. Absurdissa perässä. Ihmettää. Mikä? Tässä meidän sisu lähtee kakkalenkille. Ei jopa. Ihmisiä, maalimiehiä. Tässä on vähän kyykiä. Se puri mua sit kuulesta, että okay. Veri tuli. Ai mikä keppi tuos mulle se. Sit se meinaa varastaa ton kameran. Kaksi kertaa. Se halpa leikkaa. Mitä puhelinta tarvii jotain paikkaa? Ai, Miia vois leikkiä huoliksi. Et sillä pitää purra kunnolla tai se karkaa. Näin! Mä uskon ottaa sitä irti, kun se mennään varastamaan tänne herikseeniin. Oi, oppi! Hei, tuu vaihtaa mulle täällä. Pienet lorinit. Oho. Sillä on parempi. Järkytys. Sillä on parempi. Noin lujaako sitä kiskota, että koira lentää? Nyt on keskitty. Mitä sä sait? Mitä sä sait? Kuitenkin vähän kun teissä puhutti kunnon leikin, mutta tänne taipaa.
linssi luode, että on väärällä puolella. Paska, että varmaan vähän vaihtaa. Ai sun tuon. Ai sun tänne. Tässä on jotenkin pakkaa. Mutta me menemme.